Tää on back opening. 5 pakkaa. Katsotaan mitä. Ensimmäinen. Meillä on 5 ja pakkaa. tuo tyyppi. Niin. Oot sä varma, että se saa kuvata? Joo. Santi Kasorilla ekasta. No toi on tommonen juttu. Se on hyvä. Mitä vittua glitchi? Onko sit sä näytä sit näin? Dante. Jo vittu hyviä. Mä oon saanut muuten Ronaldo. Taliskan. Carvajal. Carvajal. Ja Hall. Iniesta! Oh! Ja sit vielä Sergi Roberto. Oh. Mitä? Eka paikka meni vittu hyvin. Niin. Seuraava. Täällä taas seuraava. Otetaan vähän Otto 2. Mä en sit editoi tähän mitään, koska Piqué. Nice. tää on vaan tämmönen lyhyt video. Rooney. Mulla ei oo ruunit. Fuck. Kuin nice. Taliska taas vittu. Sulla puuttuu vaan se kirja. Mulla on se kirja. Mikä toi on? Mä en tiedä. Mitä vittua? No niin. Daniele De Rossi. Okay, no niin. Seuraava. Kusto! Kato mikä se seuraava. Varan! Ja seuraavaan kolmanneen pakkaan. Ja kolmas Seuraava pakka. Kyllä. Tässä saattaisi tulla pari minsaa kestävä. Defense. Berget. Kannattaa olla nopea, ettei tule kauhean pitkää. Messi! Vittu! Onks tää ampiaine? Ja sen jälkeen vielä Rabiot tulee kentälle. Ampiaine. Ei kiinnostaa. Ei humoja. No niin, kato. Rabiot. Mä oon sit allerginen ampiaiselle, joten